No niin, tervehdys täällä sitten taas urheilutoimittajana Petti. Ja nyt ihan vittuillessani hyppäsin pois junasta Lahti-Helsinki väillä, kun Helsingistä on tulossa, terve vaan. Niin hyppäsin Keravalla pois ja kun tiedän, että täältä löydän ystäväni Volmarin. Taustalla terassi, johon aion mennä kohta juomaan pitkän pilssiveden. Ja terassilla näkyy joku, joka tulee vielä jossain vaiheessa kuvaamaan minut Volmarin. En mene pesemään nahan alta tuohon altaaseen. Siinä on niin tossa tuo allas, mikä on täynnä vettä. Mutta ei se mitään. Mulla on ihan kivaa täällä. Siinä mielessä niin kuin erikoinen tilanne, että mä olen täällä Suomen helteisempänä aikana täällä kesäisessä Etelä-Suomessa Keravalla. Vittu mä oon Keravalla käynyt sen. No silloin joskus kun olin nuorisovankilassa lusimassa ja sen jälkeen en oo stopannut edes tässä. Ja kuumaa, perkeleen kuuma aurinko. Ei, no jotain mutta ei nää ehkä tää kamera vääristää, mutta nää on kuitenkin ihan poutapilviä. Mulla on kaljat jäässä. Muovikassa on vielä muutama pilssivesi. Aattelin ne ottaa simasta pois tossa. Mutta ei se mitään. Mä vietän aikaani Keravalla ja juurikin kohta, tunnin päästä jatkan matkaani Lahteen. Mutta näin patsaskiertueen ensimmäisenä päivänä päätin, että täytyyhän meidän saada videokuvaa viimeistään Volmarista. Katsokaa onko uljas. Miettikää nyt hei sitä Berliinissä 36 olympiakultaa. Kuinka juman kautta se on tullut komeilla askeleella maaliviivan ylitteen. Voisin tässä oikeastaan aikani kuluksi haastella jotain paikallista natiivia. Ja hän voisi tietysti kertoa meille mitä mieltä, minkälaisena kulttihahmona keravalaiset pitävät Volmari Isoholloa. Sieltäpä käveleekin meille aivan sopiva kohde. Minäpä kysyn. Hei, oletteko te keravalainen? Joo. Mä tässä teen tämmöstä ihan itselleni teen tämmöstä juttua näistä suomalaisista olympiavoitteista. Mä ajattelin, mitä mieltä keravalaiset on Volmari Isohollosta? Eikö se siltä näy? No, arvostettu henkilö ilmeisesti. No, päätänpä raporttini sitten. Jaa. Kysytäänpäs noilta pyöräileviltä nuorilta miehiltä. Hei anteeksi kaverit, ootte sitten ihan keravalaisia? Mä tässä niin kun kiertelen suomalaisten olympiavoittajien patsaita ja mä ajattelin, että saanko teiltä muutaman sanan tähän henkilökohtaiseen kiertueen. Miten Keravalla arvostaan Volmari Isoholloa? Tiedetäänkö täällä niin kun, missä kisoissa on voittanut ja ilmeisesti se on komea patsas sillä. Tossa on, mutta kuinka sitä pidetäänkö sitä patsasta niin kuin ihan vaan patsaana vai kuinka täällä niin kuin muistaan esimerkiksi Volmari Isoholloa? Erittäin hienosti. Varmaan suurin osa ihmisistä ei edes tiedä mitä se on tehnyt muuten kuin että katsoo patsasta. Komea, niin mä ajattelin. Ja nimenomaan sillä, että se varmaan juoksee kun se juoksee patsassa. Niin aivan. Ootko samaa mieltä? Aika pitkälti. No se on, mutta on sitten toisaalta se on ymmärrettävää, että kuitenkin se oli 36 kun voitti olympiakultaa, niin että se on, mutta minusta on hienoa. Mä ajattelin, no mä sammutan kameran.